Rauha teille tänä iltana. Minä tahtoisin osoittaa Raamatusta tänä iltana kaikkein tärkeimmän asian, mikä koskee sinun elämääsi ajassa ja ikuisuudessa. Sinun pelastustasi. Se on enemmän kuin mikään muu tässä maailmassa, sinun sielusi pelastus. Ja Raamattu tuo esille niin selvästi, mitä pitää tapahtua ihmisen elämässä, ennen kuin hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaa. Taivaaseen ei tulla noin vaan niin kuin jotkut luulisi. Pohjanmaalla tavattiin sanoa kahta kättä heiluttaen. Sinne ei tulla sillä tavalla. Täytyy tapahtua ihmisen elämässä jotakin täällä maan päällä, ennen kuin ihminen voi tulla sisälle Jumalan valtakuntaan. Se on aivan varma asia. Ja minä luen sinulle vähän Raamattua. Voit kotona sitten vielä tarkistaa ja lukia uudelleen. Johanneksen evankeliumissa, sen 3. luvussa, on nämä tutut Raamatun jakeet ja Jeesuksen sanat, jotka ovat ikuiset. Mutta oli mies fariseusten joukosta nimeltä Nikodemus, juutalaisten hallitusmiehiä. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle, Rappi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus sanoi hänelle, kuinka voi ihminen vanhana syntyä? Eihän hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaa. Mikä lihasta on syntynyt, on liha. Ja mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanoin sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Tuuli puhaltaa, missä tahtoo, ja sinä kuulet sen huminan. Mutta et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on uudesti syntynyt. Taikka tässä sanotaan, joka on hengestä syntynyt. Nikodemus vastasi ja sanoi hänelle, kuinka tämä voi tapahtua? Jeesus vastasi, sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Kiitetäänpäs yhdessä Herraa ennen kuin jatkamme pidemmälle. Asia, mistä minä puhun, minä en saa tässä epäonnistua. Se koskee sinun ikuisuuttasi. Miljardia, miljardia vuosia eteenpäin. Minä en saa tässä asiassa epäonnistua. Se täytyy tulla sinulle niin selväksi, että sinä tajuat, mitä pitää sinulle tapahtua, että sinä voisit tulla sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja ellei Jumala anna henkiänsä ja ohjaa henkensä kautta ja valaise meidän ymmärrystämme, minun ja sinun, me emme voi käsittääkään Raamatun sanaa, ellei Pyhä Henki avaa sitä. Rakas taivaallinen Isä, minä pyydän sinua Jeesuksen poikasi nimessä. Anna Pyhän Henkesi vaikuttaa nyt, niin että jokainen ihminen ymmärtää, mitä on pelastus, mitä on uudesti syntyminen. Anna Isä Henkesi vaikuttaa niin väkevällä tavalla, että ihmisille tulee halu saada syntinsä anteeksi ja tulla sinun omiksesi. Kiitos, että sinä johdat Pyhän Hengen kautta. Amen. Nyt ihmisen pelastuksesta, kun on kysymys, niin pelastus ei lähde meistä. Eikä pelastuksen alku ole meissä, vaan se lähtee Jumalasta. Ensinnä Jumala on itse valmistanut pelastuksen. Ja mahdollisuuden, että syntinen ihminen voi pelastua. Mutta ihminen ei voi tulla Jeesuksen luokse, ellei taivaallinen Isä vedä ihmistä henkensä kautta.
Jeesus sanoi, ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä vedä häntä. Ei voi tulla, ellei isä vedä häntä. Se on merkillinen sana ja se on Jeesuksen suusta lähtenyt. Ei kukaan voi tulla, ellei isä vedä häntä. Ja millä tavalla Jumala voi vetää ihmistä, syntistä ihmistä muuten Jeesuksen luokse, kuin pyhän hengen voiman kautta? Ja erikoisesti helluntain jälkeisenä aikana, lähes 2000 vuoden ajan, Jumalan henki on levännyt ihmisten yllä. Ja Jumalan rakastava henki vetää ja kutsuu ihmisiä tulemaan Jeesuksen luokse. Vaikka ihminen itse yrittäisi kuinka puhua ja puhua ja puhua ja puhua ihmisille, mutta ellei Jumalan henki vedä näitä ihmisiä tulemaan, niin se vaan jää meidän järjen tuotteeksi ja se ei synnytä tulosta. Jumala vetää henkensä kautta. Ja me näemme Raamatun lehdiltä ja me näemme kirkkohistoriasta, miten eri aikoina Jumalan henki toisinaan aivan voimallisella tavalla on vetänyt ihmisiä tulemaan. Joskus ihmiset ovat tulleet aivan massottain sisälle pelastukseen. Toisinaan on ollut sellainen rauhallisempi, hiljaisempi aika, mutta koko ajan Jumalan henki on kuitenkin vetänyt ihmisiä. Nyt me olemme tulleet Suomessa jälleen sellaiseen aikaan, ei ainoastaan Suomessa, vaan eri puolilla maailmaa. Jumalan henki aivan erikoisella tavalla lepää ihmisten yllä ja vetää ihmisiä. Se, että Suomessa tällaiset kansajoukot ovat liikehtineet nyt yli 4 vuotta, sehän on vertaansa vailla tämän kansan historiassa. Ajattele, että yli 4 vuotta viikosta viikkoon ihmisiä tulee kokouksiin vain näihin plus muut kokoukset, mitä muut pitää, mutta vain meidänkin kokouksiimme. Tuosta noin sanotaan 3,5 tuhannesta 6 000 ihmistä, joka ainut viikko tulee urheiluhalleihin. Joka ainut viikko! Eihän se ole mitenkään muuten mahdollista kuin se, että Jumalan henki vetää suomalaisia Jeesuksen luokse. Voi tulla toinenkin päivä, niin kuin tuli Jerusalemillekin. Jeesus oli Jerusalemissa ja Israelissa. Hän toimi siellä yli 3 vuotta. Ja kuinka monta kertaa hän Jerusalemissa saarnasi, puhui. Ja Jumalan henki vaikutti niin väkevästi, että sairaat parani. Ihmeitä ja tunnustekoja tapahtui. Sokeat sai näkönsä. Halvaantuneet nousi ylös. Mykät alkoi puhumaan ja niin edespäin. Ihmiset näki tämän, tunsivat, tiesivät. Mutta sitten eräänä päivänä sama kansajoukko, joka oli kuunnellut Jeesuksen opetuksia, huutaa ristiinnaulitse hänet. Tuli toinen aika, jolloin nämä ihmiset eivät halunneetkaan enää pelastua. Ja sitten ne sai jonkun aikaa mennä omia teitänsä. Minä en tiedä, kuinka kauan Jumala antaa tämän armollisen, hyvän henkensä levätä tämän maan päällä. Se on Jumalan salaisuus. Mutta tänä iltana minä tiedän varmasti, että Jumala vetää nyt. Ja mehän elämme juuri tätä hetkiä varten. Tässä ja nyt me elämme, sillä huomisesta ei kukaan tiedä. Ja sinua tänä iltana Jeesus Kristus vetää sisälle pelastukseen. Siitä saat olla aivan varma, muuten et sinä täällä olisikaan. Mutta sitten, että ihminen voisi pelastua, niin täytyy tapahtua jotakin. Ensinnä, kun ihminen tulee, sanan kuuluu. Jumalan henki yhdessä Jumalan sanan kanssa vaikuttaa sen, että ihminen tulee tietoiseksi siitä, että minä olen syntinen ihminen. Ei ihminen halua pelastua, ellei hän tiedä, että hän on syntinen. Jos tuolla ruvettaisiin puhumaan tuolla kadulla ihmiselle pelastuksesta, että sinun täytyy nyt pelastua tässä vedestä, tulipalosta tai jostakin muusta. Ja jos hän ei ympärillään mitään vaaraa näe, niin hän alkaisi nauramaan. Tuohan on hullu, kun puhuu, että minun pitäisi pelastua ja minä kävelen kuivalla kadulla. Mutta jos ihminen putoaa veteen, jäihin tai muuhun, ja hän tajuaa, että minä olen hukkumassa, silloin hän alkaa huutamaan apua ja etsimään pelastusta. Samoin ihmisen täytyy tulla tietoiseksi siitä asiasta, että minä olen syntinen
että minä olen kadotettu, että minä olen tuomittu tietoiseksi, että minä olen rikkonut Jumalaa vastaan, rikkonut taivasta vastaan, rikkonut Jumalan sanaa vastaan, rikkonut lähimmäisiäni vastaan, että minä olen Jumalan edessä syntinen ihminen, että minä tarvitsen anteeksi antamusta ja pelastusta. Sen jälkeen ihminen vasta alkaa etsimään tosissaan Herraa, kun hän tulee tietoiseksi tästä asiasta, että minä olen syntinen. Ja ihmistä ei saa syntiseksi yli puhumalla. Vaikka otetaan kaikki maailman nerot ja viisaat ja tiedemiehet ja kaikki, jotka osaa puhua, niin kukaan ihminen ei voi puhumalla puhua toista ihmistä syntiseksi. Raamattu näyttää toteen, että kun hän tulee, Pyhä Henki, hän näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Se on Pyhä Henki, joka yhdessä Jumalan sanan kanssa osoittaa ihmiselle, että ihminen on syntinen Jumalan edessä. Ja se on merkillistä joskus, vaikka ei puhuta synnistä yhtään ainoata sanaa ihmisille. Ollaan vain, palvotaan ja ylistetään Herraa. Ja kun Jumalan henki vaikuttaa ihmisissä, niin ihmiset alkaa tulla synnin tuntoon ja itkeä syntisyyttään. Eikä kukaan ole sanonut mitään, että sinä olet syntinen ihminen. Mutta Pyhä Henki vain näyttää tälle ihmiselle, sinä olet syntinen, rikkonut Jumalaa vastaan, kadotettu ihminen. Ihminen tajuaa, minä tarvitsen anteeksi antamusta ja pelastusta. Se, että ihminen tulee synnin tuntoon, se on Jumalan Pyhän Hengen työ. Muista nyt tämä asia. Se ei ole ihmisen työ, eikä minkään kirkkokunnan työ, vaan se on Pyhä Henki, joka näyttää, että ihminen on syntinen. Pelastus tulee kokonaan Jumalalta ja Karitsalta, joka valtaistuimella istuu. Jos ihmiset voitaisiin ylipuhua ja puhua ne syntiseksi, niin silloin tämän Suomen kansanhan pitäisi olla niin synnin tunnossa, että ne kaikki piehtaroisi tuolla maassa ja kiemurtelisi kuin madot. Kun joka toosasta, viikosta viikkoon tulee vain puhutaan Jumalasta ja Jumalasta ja Jumalasta ja Jumalasta ja Jumalasta. Mutta ei vaan kaikki kansa, ei ole vaan synnin tunnossa. Ei tule synnin tuntua muuta kuin Pyhän Hengen kautta. Se on Pyhä Henki, joka näyttää sen todeksi. Ja juuri siellä, missä uskotaan Pyhän Hengen vaikutukseen ja Pyhän Hengen voimaan, ja missä julistajat itse ovat kokeneet Pyhän Hengen elämän ja täyteyden, ja Pyhän Hengen kautta tulleet itse synnin tuntoon, ja he kertovat sitten, mitä Raamatussa sanotaan, niin silloin ihmiset tulee synnin tuntoon, ja ne haluaa pelastua. Nyt me tulemme sitten sen tosiasian eteen, mitä pitäisi tapahtua silloin, kun ihminen on tullut synnin tuntoon. Tämä Raamatun tapahtuma, jonka minä luin, minä en tiedä kuinka syvässä synnin tunnossa Nikodemus oli. Sitä tässä ei kerrota. Mutta kyllä hänen täytyy jotakin syyllisyyttä ja avuttomuutta Jumalan edessä tuntia, koska hän lähti etsimään Jeesusta eräänä yönä. Ja kun otamme huomioon hänen asemansa silloisessa maailmassa, ja samahan se olisi Israelissa vielä tänä päivänä, niin me ymmärrämme, että hänen oli melko vaikea lähteä Jeesuksen luokse, ja piti melkoisesti nöyrtyä ennen kuin hän läksi. Ensiksi hän oli fariseus, ja juutalainen fariseusten lahko ja uskon suunta. Sehän oli sellaista porukkaa, jotka olivat itse hyviä, itse riittoisia, oma hyväisiä, itse vanhurskaita, kiinni mammonassa ja ajallisessa, ja pitivät itseänsä parempana kuin muut ihmiset ovat. Ja minä sanon, että se on, sellaisen ihmisen on vaikea pelastua, joka pitää, että minä olen muita ihmisiä parempi. Sinähän tiedät Jeesuksen kertomuksen fariseuksesta ja publikaanista, kun oli temppelissä. Minkälaista se oli siellä se rukous? Molemmat on saman katon alla, mutta eri nurkassa vaan. Publikaani syntinen on siellä omassa nurkassa, vähän hämärässä siellä. Fariseus on tietysti kirkkaammalla paikalla siellä. Ja fariseus rukoilee siellä.
Minä kiitän sinua, Jumala, että minä en ole niin kuin muut ihmiset. Pöytä. Tärtätä. Oksettaa, kun minä ajattelenkin, kuinka ihminen pöyhistelee, niin kuin riikinkukko. Tällä fariseuksella olisi ollut sulat kuin riikin kukolla, niin kyllä olisi noussut mahtavasti. Minä kiitän sinua, Jumala, että minä en ole niin kuin muut ihmiset. Ja sitten kiittelee siinä ja sitten kertoo Jumalalle, mitä kaikkea hyvää minä olen tehnyt. Hyvää tehnyt. Raamattu on yhtään, joka hyvää tekee, sanoo Raamattu, roomalaiskirjassa. Ja sitten kun hän tulee tämän oma hyväisyytensä kanssa loppuosaan tuossa kiitoksessaan, eihän Jumalaa kiitellyt niinkään kuin itseänsä hän siinä kehuskeli Jumalalle. Niin sitten hän kääntyy ja vilkaisee vähän sinne nurkkaan päin ja sanoo, ja minä kiitän sinua Jumala, että minä en ole niin kuin tuo publikaani. Ja toivoo, että Jumala nyt vilkaisisi, kuinka syntinen mies tuolla nurkassa on. Että meidän välillä on tässä vähän matkaa. Tällainen oli fariseus. Ja nämä on niitä kaikkien vaikeampia, pirullisempia, ilkeämpiä ja näivertiäisempiä ihmisiä, mitä maa päällänsä kantaa. Kun näitä fariseuksia tulee rukousjonoihin, niin mua jo melkein pyöristyttää, kun se tulee siihen, kun mä tiedän, että ei näin mitään tapahdu. Onko sä uskos? Johan nyt toki lapsesta asti. Onko sä pelastunut? Johan nyt toki mummu ja paappahan näistä asioista on aina puhunut. No, onko sinä itse pelastunut? Voi onhan toki minä rukoillut Jumalaa. Nyt olette suuri syntynyt. No en mä nyt tiedä sitä, mutta ainahan mä rukoilen. No mitä sä haluaisit? No että mä parantuis. Mutta eikö sä halua pelastua? No kyllä mä aina rukoilun. Ei tämä todista vielä pelastuksesta yhtään mitään, jos ihminen on rukoillut. Tämä Nikodemus, hän oli fariseus. Sitten hän oli hallitusmies. Ja kuulkaa, se on kova nahkaista porukkaa hallitusmiehet. Ne on kyllä niin kovia poikia, kuule, että timanttiakin on helpompi leikata jollakin veitsellä kuin hallitusmiesten omia tuntoja. Se nähdään Suomessa. Ei tarvitse mennä sen kauemmas, kuinka kovaa hallitusmiehet voi olla. Vaikka maassa käytetään alkoholiin yli 5 miljardia. Yli 10 000 avioliittoa hajoaa vuodessa. Ja tutkimukset osoittavat, että syynä on viina, väkivalta, mustasukkaisuus ja aviorikokset. 11 000-15 000 orpoa tulee joka vuosi. Puolet nuorisosta heidän omien tutkimustensa mukaan käyttää alkoholia alaikäiset. Ne hoipertelee tuolla, että lauantai- ja perjantai-iltoina poliisiautot ei tahdo ehtiä viedä niitä putkaan niin paljon kuin niitä on esimerkiksi Tampereellakin joskus kännissä siellä Hämeen tiellä. Koko kadut päästä päähän vaan hoipperee alaikäisiä nuoria ja poliisit sanoo Tampereelle, että nuorimmat on 10-vuotiaita, jotka siellä on umpikun kännissä ja umpitunnelissa, jota he siellä kulettaa ja vie niitä putkaan. Ja soittaa sieltä sitten kotia, että täällä olisi teidän 10-vuotias, 11-12-vuotias poika tai tyttö. Niin kotua välistä vastataan, että pitäkää ne siellä aamuun asti, kun kotonakin ollaan kännissä. Koko sukupolvi on tuhoutumassa, tulemassa sairaaksi, työkyvyttömäksi, toimintakyvyttömäksi. Tulevaisuus on niin synkkä kuin se ikinä voi olla. Mutta niin pientä asiaa näiden nuorten hyväksi ei voida tehdä, että esimerkiksi välikalja vietäisiin alkoon takaisin, että nämä nuoret ei saisi sitä käsinsä. Niin sitä ei edes voida tehdä. Ja se on nyt pienempiä vaatimuksia, mitä voitaisiin asettaa näiden nuorison pelastamiseksi ja auttamiseksi. Mutta ei taivu hallitus, ei taivu eduskunta, ei taivu alko, ei taivu kunnanmiehet, ei taivu valtuustonmiehet, eikä edes tahdo kirkon johtokaan taipua. Minä olen lähettänyt niiden kokouksille sähkösanomia, pitkiä sähkösanomia, ja pyytänyt, että ottakaa kantaa tähän asiaan. Mutta ei! Sanovat vain, että
se on tällainen yksittäinen asia, ei tähän nyt voi ottaa niin julkisesti kantaa. Mm. Kuule, niillä on kova otsa. Se on kova. Se on kuin piikivi joskus. Niin kuin ei sydäntä olisi ollenkaan kansaa kohtaan. Ja tämä Nikodemus kuului tähän juutalaisten hallitusporukkaan. Ja juutalainen hallitus ei ole koskaan oikein helläkätinen ollut missään asiassa, eikä tänä päivänä, nyt siellä vasta hallitus tuli. Tämä on uusi. Saa nähdä, koska siellä ase paukku, sääli vaan ihmisiä. Että minkäs me voimme sillä. Sitten tämä Nikodemus oli vielä kolmanneksi, hän oli opettaja. Yhdellä miehellä oli melkoinen määrä titteleitä. Fariseus, hallitusmies ja opettaja. Hän siis opetti kansaa väliajoilla. Juutalaista uskontoa, profeettoja, Mooseksen kirjoja, Mooseksen lakia. Hän opetti kansaa, että kansa oppisi tuntemaan Jumalan. Tällainen mies oli ollut kuulemassa, kun Jeesus puhui. En tiedä, miten lähellä hän oli Jeesusta ollut, mutta oli kuitenkin ollut niin lähellä, että hän oli nähnyt, kun Jeesus teki voimatekoja ja tunnustekoja. Ja kuullut Jeesuksen puheen. Ja kun hän siellä kuuntelee ja katselee ja ihmettelee, niin hän tajuaa omassa tunnossaan, tuon miehen täytyy olla Jumalasta. Sillä ei kukaan voi tehdä noita tunnustekoja, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Ja niin Nikodemus päättää sydämessään, minä menen ja puhelen tuon miehen kanssa ja otan selvää, onko tuo mies Jumalasta vai ei. Ja niin hän valitsee yön hetken ja lähtee. Ja tulee yöllä, pimeänä yönä tulee Jeesuksen luokse siellä, missä hän tiesi, että Jeesus tänä yönä majailee. Ja kun hän tulee, niin ensimmäisenä hän sanoo Jeesukselle näin. Me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä noita tunnustekoja sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Nyt Jeesus ei puutu tähän asiaan yhtään mitään, vaan Jeesus menee suoraan asiaan, mikä on Nikodemukselle nyt kaikkein tärkein, ja sanoo näin. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodemus menee aivan ulalle. Ja varmaan vähän levitti käsiänsäkin juutalaiseen tapaan ja sanoi, kuinka tämä voi tapahtua? Eihän ihminen voi vannana mennä jälleen äitinsä kohtuun ja syntyä. Kuinka tämä voi tapahtua? Mies opetti uskontoa. Opetti profeetoista, Mooseksen laista, vanhan liiton pyhistä, Jumalan valtakunnasta. Piti opettaa oikeudesta ja vanhurskaudesta. Mutta kun Jeesus puhuu hänelle tiestä pelastukseen, Jumalan lapseksi tulemisesta, uudesti syntymisestä ylhäältä, niin mies ihmettelee ja kysyy, kuinka tämä voi tapahtua. Ja hän vertaa, ajattelee heti vain tätä luonnollista syntymää, sanoo, eihän vanhana voi enää uudelleen syntyä. Miten tämä voi tapahtua? Jeesus sanoi hänelle näin. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Nikodemus ihmetteli. Syntyä vedestä ja syntyä hengestä. Miten ihminen voi syntyä vedestä ja syntyä hengestä? Nyt helposti voisi luulla, joka ei tunne Raamattua, kun tässä puhutaan vedestä ja hengestä, että siinä on kysymyksessä tämä tavallinen vesi. Eihän siitä ole kysymys.
Ei tämä tavallinen vesi, ei vähän vettä, eikä paljon vettä, ei kylmää vettä, eikä lämmintä vettä. Eihän se voi uudesti synnyttää ihmistä. Olisi sitähän kaikki intialaiset olisi uudesti syntyneitä, jos vesi uudesti synnyttäisi. Nehän kankes virrassa pesee itseänsä siellä päivästä päivään, viikosta viikkoon ja vuodesta vuoteen, niin nehän jatkuvasti pesemällä pesee pois syntejään ja aikuisena. Jos kerran vedestä syntyisi, nehän kaikki intialaiset olisivat uudesti syntyneitä ihmisiä. Eikä toivottaisi enää, että pitää, kun kuolee, että saisi pitää härähännästä kiinni, kun kuolee. Se on hindun suurin toivomus, kun kuolema tulee, että saisi pitää lehmähännästä kiinni ja siihen nukkua. Mm, se on tosi asia. Lue se, niin sinä näet se, tai käy siellä. Vaan tässä, kun Jeesus puhuu vedestä, jos sinä olet lukenut Raamattua, niin sinähän tiedät, että Jumalan sanaa, sitä verrataan veteen. Niin kuin luonnollisessa elämässä ihminen ei voi tulla toimeen ilman vettä. Muuten tulee kuolema auttamattomasti, jos vesi loppuu. Samalla tavalla, ellei ihminen tule kosketuksiin elävän Jumalan sanan kanssa. Ja saa Jumalan sanaa ja Jumalan sanan ja hengen voimasta uudesti synny. Auttamattomasti hengellinen kuolema. Siinä on kysymys Jumalan sanasta. Kun Jeesus siellä juhlilla myöhemmin puhui, niin hän sanoi, että jos joku janua, hän tulkoon minun tyköni ja juokoon. Jokainen meistä tietää, kun Jeesus Jerusalemin juhlilla puhuu, jos joku janua, tulkoon minun tyköni ja juokoon. Eihän Jeesuksella kiviruukkuja siellä ollut ja sitten olisi antanut vettä ihmisille sitä mukaan, kun ne tulee juomaan, että juo nyt. Vaan se oli kysymys, hänellä oli elämän sanat. Elämän sana. Elämän sana. Ja ihminen, pelastumaton ihminen, kun hän alkaa janoamaan pelastusta, niin aivan niin kuin luonnollinen ihminen janoaa vettä, kun hän tuntee, että minä kuolen, ellei minä saa juoda. Kun ihminen tulee synnin tuntoon, hän alkaa janoamaan Jumalaa, Jumalan sanaa, pelastuksen varmuutta. Muuten hän tuntee, että minä kuolen. Nikodemus ei ymmärtänyt tätä. Jeesus näki sen. Jeesus jatkaa puhetta ja sanoo näin, että tuuli puhaltaa missä tahtoo, sinä kuulet sen huminan, et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Niin on jokaisen, joka on uudesti syntynyt. Nikodemus sanoo vielä kerran ja sanoo näin, kuinka tämä voi tapahtua? Kuinka tämä voi tapahtua? Jeesus ei vastaa heti mitään, on hetken hiljaa. Sitten hän katsoo Nikodemusta suoraan silmiin ja sanoo, sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Me puhumme, mitä me tiedämme. Sinä olet Israelin opettaja, etkä tätä tiedä. Minä en ole ollut opettaja, mutta minun elämästäni meni 25 vuotta, jolloin minulle olisi voitu sanoa, sinä olet suomalainen kristitty, johonkin Lapuan seurakuntaan kuuluva, etkä tätä tiedä. Minä en totisesti 25 vuoden aikana minun elämästäni, minä en tiennyt, että ihmisen pitää uudesti syntyä. Minä en tiennyt. Vaikka minut olisi pantu seinää vasten ja konekiväärisiä, jotka me ammumme sinut minuutin sisällä, ellet sano, mitä on uudesti syntyminen. Mä sanoin, en minä tiedä. En minä tiedä. Jos olisi kysynyt, no uskotko sinä, että Jumala on olemassa? Mä sanoin, totta kai. No uskotko sinä, että Jeesus on ristiinnaulittu? Tietysti. No uskotko sinä, että Raamattu on Jumalan sana? Mä sanoin, totta kai se on Jumalan sana. Jos olisi kysytty, ootko sinä koskaan rukoillut? Mä sanoin, tietysti lapsista lähtien minä olen rukoillut. No onko sinä koskaan katunut mitään asiaa? Voi 100 kertaa me on katunut. No ootko sinä uudesti syntynyt? Mitä se on? Mitä se on? Minä en yksinkertaisesti tiedä.
sillä kukaan ei ollut neuvonut minua. Kukaan ei ollut opettanut minua. Minä en ollut 25 vuoden aikana joutunut kasvotusten näiden asioiden eteen. Kasvotusten minä olin ollut lähes 30 kertaa kuoleman kanssa, että oli vain hiuskarva minun ja kuoleman välillä. Kuolemaa minä olin kyllä katsellut kasvoista kasvoihin, niin läheltä kuin sitä ikinä maailmassa voidaan katsella rintamaoloissa. Joskus vain 5 senttiä erotti, ettei konekiväärisuihkut mennä läpi. Mutta en minä ollut joutunut kasvotusten sen tosiaan sijaan kanssa, että minun täytyy uudesti syntyä ylhäältä, voidakseni tulla sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja vaikka minä olin niin monta vuotta rintamalla ja olin etulinjoissa siellä, niin minun ei koskaan tullut mieleen sellainen ajatus, että jos minä kaadun täällä, että minä menisin kadotukseen. Minä luulen, että kaikki on okei. Kukaan ei ollut asettanut minua kasvotusten tosiasioiden eteen. Kyllä minä kristillisyydestä jotakin tiesin, mutta perin vähän. Ja olin käynyt seuroissa elämäni aikana monetkin kerrat. Mutta minä en ollut jo koskaan joutunut kasvotusten sen tosiasian eteen, että minun täytyy uudesti syntyä ylhäältä, että minä voisin tulla sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja minä en ole ainoa. Tässä salissa istuu tänä päivänä ihmisiä, jotka eivät ole koskaan kokeneet uudesti syntymistä omassa elämässään. Aivan niin kuin minäkin, ne uskoo, että Jumala on usko, että Jeesus on usko, taivas on helvetti, on usko Raamattuun, on rukoillut Isä meidän Herran siunosta ja muutakin. Ja muita joitakin kristillisiä toimituksiakin toimittanut ja oppinut joitakin kristillisiä tapojakin. Ja koko ajan uuden elämän ulkopuolella, Jumalan valtakunnan ulkopuolella, ei ole kokemusperäisesti koskaan kokenut, mitä on pelastus. Ja voi olla, että ei ole koskaan kuullutkaan, että täytyy uudesti syntyä ylhäältä. Tänään sinä kuulet sen nyt. Ja jos sinä kuulet tämän kokouksen jälkeen ja seuraava tapaaminen meillä on valkoisen istuimen edessä, niin sinä et pysty sanomaan, että minä en tiennyt uudesti syntymisestä mitään. Vaan kun sä näet siellä minut, niin sä voit sanoa, että oi, tuo poikahan se mulle puhuu siitä. Mutta minä uskon, että sinä tänään haluat uudesti syntyä ylhäältä ja tulla Jumalan lapseksi. Nyt sinun täytyy huomata tämä asia, että tämä on Jeesuksen sana, eikä jonkun kirkkokunnan sana, eikä uskon suunnan sana, eikä helluntaiherätyksen sana. Ei tämä ole helluntaiherätyksen oppi tai jonkun uskon suunnan oppi. Tämä on Jeesuksen itsensä lausuma, iankaikkinen peruuttamaton totuus. Ellei ihminen uudesti synny ylhäältä Jumalan hengestä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja Jeesus sanoi Nikodemukselle, mikä lihasta on syntynyt, on liha, ja mikä hengestä on syntynyt, on henki. Mikä lihasta on syntynyt, se on liha. Me olemme syntyneet lihan mukaan, kukin omaan sukuumme ja perineet nimenkin vielä vanhemmiltaan. Mutta pelastusta ei voi periä isältä ja äidiltä. Isä ja äiti voi vaikuttaa siihen, että lapset tulee uskoviksi. Jos isä ja äiti on rukoilevia, vanhurskaita ihmisiä, rakastavia ihmisiä, niin se voi vaikuttaa, että lapset tulee uskoon, mutta niiden täytyy myös uudesti syntyä. Mutta usko ei tule perintönä. Sitä ei voi periä. Se on mahdottomuus. Elävä usko tulee lahjana taivaasta. Raamatussa sanotaan apostolien 3. luvussa, usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle hänen jäsentensä terveyden. Usko on Jumalan lahja. Pelastus on Jumalan lahja. Se ei ole perintö isältä ja äidiltä, ei mummolta eikä paapalta, vaan se on taivaallinen lahja, jonka syntinen ihminen saa sinä hetkenä, kun hän luovuttaa sydämensä Jeesukselle ja kokee pelastuksen. Silloin ihminen uudesti syntyy ylhäältä Jumalan hengestä. Ja siitä on seuraus. Sinä hetkenä, kun ihminen uudesti syntyy ylhäältä,
Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri pyyhkii pois hänen syntinsä. Raamattu sanoo, että Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ei mikään muu. Ei syntejä voi millään muulla poistaa meidän omalta tunnoltamme. Siitä saat olla niin varma, kun minä seison tässä. Ja jos minä valehtelen tässä asiassa, tuomitkoot Jumala minut tässä ja nyt. Ja olkoon se minun syntini, eikä sinun, jos minä valehtelen. Ei ole olemassa mitään muuta mahtia ja valtaa ja voimaa taivaan kannen alapuolella, joka voi syntisen oman tunnon puhdistaa, kuin Jeesuksen Kristuksen maahan vuotanut sovintoveri. Uskotko sen? Amen. On turha uskotella jumalattomalle maailmalle, että ne jonkun ihmisteon ja ihmiskäden ja jonkun ihmiskeksinnön mukaan voisivat vapautua synnin vallasta, saatanasta ja kuolemasta. Mahdottomuus on vain Jeesuksen suloinen sovintoveri, joka vuosi hänen pyhästä viattomasta olemuksestaan Golgatan keskimmäisellä ristillä tämän sovintoveren voimasta syntisen omatunto ja sisäinen maailma puhdistuu. Ja hän vapautuu syyllisyyden tunnosta, lain painojen alta, vapautuu sielun vihollisen kahleista sisäisesti ja ulkonaisesti. Ja siinä yhteydessä tapahtuu uudesti syntyminen. Jumalan henki tulee Jeesuksen sovintoverellä puhdistettuun sydämeen ja omaan tuntoon, ja ihminen uudesti syntyy ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja silloin se on Jumalan teko, eikä ihmisen teko. Raamattu sanoo, pelastus tulee Jumalalta ja karitsalta, joka valtaistumella istuu. Ja jos tämä on väärää oppia, niin tämän väärän opin kanssa minä haluan kuolla. Tämä on ainut tie, joka vie pelastukseen. Joku voi ajatella, että helluntailaiset on ainut tie pelastukseen. Enhän mä niin sanonut. Vaan tämä, että Jeesus Kristus verensä kautta puhdistaa syntisen oman tunnon ja pyhän hengen kautta uudesti synnyttää hänet elävään uskoon. Se on ainut tie pelastukseen. Pelastuneita ihmisiä on muuallakin, ei vaan helluntaherätyksessä. Ja siitä minä olen Jumalalle kiitollinen. Minä en ole kateellinen siitä, että muualla on pelastuneita ihmisiä, vaan päinvastoin minä iloitsevalla iloitsen. Ajattelen nyt, jos Korsossakin olisi kaikki uudesti syntyneitä pappia myöten. Eihän meidän tarvitsisi Alpon kanssa tänne tulla hikoilemaan. Niin. Me olisi voitu olla vaikka mamman kanssa. Mullakin on sen verran nätti muija siellä kotona, että minä viihdyn vaikka 50 vuotta vielä lisää. Yli 40 on mennyt jo ja vaikka toiset lisää ei mitään. Kyllä minun aika kulus tämän tätini kanssa siellä. Ei se siitä ole kiinni. Mutta piti vain tulla tännekin, koska täältäkin löytyy ihmisiä, jotka eivät ole uudesti syntyneet. Niin me vain kerromme sinulle, että näin voi tapahtua. Mutta pelastus ei ole meillä. Ei. Jos se olisi minun vallassani, niin kerralla Korso kaikki Jumalan eteen ja pelastukseen sisälle. Mutta ei voi. Syntisen täytyy itse henkilökohtaisesti ottaa Jeesus Kristus vastaan, kokea anteeksi antamus ja uudesti syntyminen ylhäältä. Silloin se vaan voi tapahtua. Ja meidän ei tarvitse olla kateellisia, jos jossakin toisissa kirkkokunnoissa ihmisiä tulisi uskoon. Me kiitämme siitä Jumalaa. Minulle on suuri ilo, kun minä kuulen, että jossakin on ihmisiä tullut uskoon. Vaikka ne olisi 1000 kilometrin päässä minusta, niin minä iloitsen jokaisesta, joka pelastuu. Se on varma asia. Mutta vain pelastetut ihmiset tulee kerran sisälle taivasten valtakuntaan. Siellä on yhtään uudesti syntymätöntä ihmistä taivaassa. Vaikka sinä olisi kuulunut 10 000 tai 2 000 kirkkokuntaan täällä maailmassa,
Ja vaikka sinullakin olisi rukoushuone tai kirkko, jonka katto on korkeampi kuin Uppsalan tuomiokirkko, minä olen siellä tornissa käynyt 118 metriä, vaikka vielä toiset 118 metriä olisi kupua sun pääs päällä, ja pöyhköt ja viitat ja kaikki siinä, niin kuule, et millään näillä sinä et voi pelastua. Ja vaikka kahlaisit helluntai-herätyksen kaikki kokoukset ristiin rastiin ja vaikka kaatuisit 10 kertaa Jumalan voimasta tonne lattialle, mutta et tuu sillä taivasten valtakuntaan, ellet uudesti synny. Se on ainut mahdollisuus kerran olla kotona Jumalan luona, että ihminen uudesti syntyy ylhäältä. Kun se on Jeesuksen sana, ja kai hän nyt tietää, mitä pelastus on, koska hän on itse pelastaja. Hän tuli alas taivaasta pelastamaan syntisiä. Hän on totuus ja hän tuli tuomaan totuuden maan päälle. Ja hän sanoi itsestään, minä olen tie, totuus ja elämä. Minä olen ovi, hän sanoo. Niin kyllä kai Jeesus tietää, mistä taivaaseen mennään. Se on hänen kauttansa, hänen anteeksiantamuksensa tähden, hänen uudesti synnyttävän voimansa tähden, voidaan tulla kerran sisälle Jumalan valtakuntaan. Minä en tiedä sitä asiaa, selvisikö Nikodemukselle tuona yönä uudesti syntyminen vai ei, sitä ei tässä ole mainittu. Toivottavasti se selvisi. Jeesus hän puheli sitten vielä melko pitkään hänen kansansa samana yönä näistä asioista puhua. Ristin kuolemasta vedoten vanhan liiton esikuvaan, missä käärme nostettiin tangon päähän, miten ihmisen poikakin korotetaan. Ja sanoi sitten vielä tämän valtavan totuuden, tämän, joka on Raamatun pienoisraamattu, Johanneksen 3.16. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa. Kuka ikinä uskoo häneen, ei hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Nikodemus sai tuona yön hetkenä tietää, kuinka valtavasti Jumala on maailmaa rakastanut. Kuinka valtavasti Jumala on syntistä ihmistä rakastanut. Että rakkaudesta syntistä ihmistä kohtaan Jumala lähetti ainosyntyisen poikansa Jeesuksen Kristuksen maailmaan. Kuolemaan syntisen ihmisen tähden. Että kuka ikinä häneen sitten uskoo, ei hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ja minä uskon, kun Jeesus puhui tämän 16 jakeen Nikodemukselle. Hän puhui sen varmasti rauhallisesti niin, että Nikodemus voi seurata, mitä Jeesus sanoi. Niin minä uskon, kun hän mainitsi, että niin Jumala rakasti maailmaa. Niin sinä täytyy olla niin lämmin, suloinen, rakkaudellinen ilmapiiri, että minusta tuntuu, että Nikodemus tunsi tuo lämmön ja rakkauden. Ja hän varmasti siinä ajattelee, Jumalako rakasti minuakin niin, että lähetti poikansa. Ja tässäkö minun edessäni on nyt Jumalan poika. On tietysti, kun on hämärä yö, liekö kynttilä tuikkinut, en tiedä. Mutta on varmaa, kun Jeesus tämän lausui, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että lähetti ainosyntyisen poikansa. Niin Nikodemus katselee pitkään Jeesusta. Tämäkö se on? Tämäkö on Israelin Messias? Tässäkö on se Jumalan uhri karitsa? Tässäkö on se todellinen pääsiäislammas? Tässäkö on tuleva Israelin kuningas? Minusta tuntuu niin kuin Nikodemus olisi hiljaa vetäytynyt vähän loitommaksi, sillä hän alkoi tuntia itsensä syntiseksi Jumalan pojan edessä. Minä olen taipuvainen uskomaan, että Nikodemus koki pelastuksen, koska silloin kun Jeesus oli sitten ristiin naulittu ja kaikki läheisetkin olivat paenneet, niin Nikodemus oli kuitenkin mies, joka uskalsi tulla ristin luokse. Niin varmaan hänen elämässään oli täytynyt tapahtua jotakin. Miksi hän olisi tullut ristin miehen luokse Golgatalle, kun ihmiset pilkkaa ja herjaa ja häpäisee ja toiset on peloissaan, niin hän uskalsi tulla. Niin hänen on todennäköisesti täytynyt kokia uudesti syntymisen ihme. Ja nyt tänä iltana tässä kokouksessa on sinun vuorosi kokia pelastus ja uudesti syntyminen.
Tämä uudesti syntyminen on niin voimallinen kokemus toisille. Kaikki ei koe sitä yhtä voimakkaasti, mutta kaikkien täytyy se kokia, pelastus ja anteeksiantamus. Mutta jotkut kokee niin voimallisena Jumalan hengen tulvilaan sielunsa maailmaan, että heidän ruumiillinenkin sairautensa pakenee. Me olemme nähneet, ja se nousee jo tuhansiin, jotka on minunkin tiedossani, sitten suurin määrähän on, jota minä en tiedä. Tuhansiin se joukko ihmisiä, jotka ovat kokeneet myöskin ruumiillisen parantumisen, kun Jumalan henki on tullut ja koskettanut, niin ihminen on parantunut. Sillä sanotaan vanhan liiton puolella, sinä lähetät henkesi ja ne luodaan ja sinä uudistat maan muodon. Uudistuuhan tämä luonnollinen maanmuoto joka kevät. Hän se uudistuu aina, mutta sinä lähetät henkesi ja uudistat maan muodon. Myöskin ihminen, mekin kuulumme maahan. Ihminen uudistuu, kun Jumalan henki tulee. Hän henkensä voimalla uudistaa maan muodon. Ja sinä voit kokea jumalallisen parantumisen. Tämä ylösnoussut Jeesus Kristus on voimallinen sinut myöskin parantamaan. Nyt me kohta ylistämme Herraa, mutta tuolla majapaikassa, kun lueskelin Raamattua, niin tuli mieleeni muistiini ja sitten minä olin merkinnyt tuon nimenkin tuonne. Eräs vaikea parantumistapaus. Ja minä en liitä sitä itseeni, ettei kukaan ajattele, että minä puhun nyt omista, sillä ei minussa ole mitään paree, kun ihmiset ei ajattelisikaan niin paljon minua, vaan ajattelisivat Jumalaa. Tämä mies, hän sairastui syöpään. Aina vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Vaasan keskussairaalassa eräänä päivänä hänet leikataan ja hänen vatsansa avataan. Hän on niin jo syömän turmelema, että mitään ei voida tehdä, vaan vatsa neulotaan uudelleen kiinni ja myöskin ulkopuolella näkyy. Ja hän on niin laiha ja niin kuihtunut, kun vain voi ihminen olla. Sitten lääkäri kutsuu hänen vaimonsa sinne ja sanoo vaimolle, minun on pakko teille ilmoittaa, että teidän miehellänne voi olla elinaikaa korkeintaan 3 kuukautta. Hänen vaimonsa kauhistui. Tietysti hän nyt arvasi, että kuolemaan tässä tulee, mutta tämä lausunto vielä, kun vatsa oli avattu ja suljettu, eikä mitään voitu tehdä. Niin hän sanoi lääkärille näin. Eikö häntä voitaisi lähettää Helsinkiin? Lääkäri sanoi, että tietysti jos teillä on liikaa rahaa, niin tietysti te voitte lähettää hänet Helsinkiin. Mutta ei siellä sen enempää voida tehdä, että me voimme täällä tehdä aivan sama, mitä sielläkin, ettei se asia siitä kummene. Mutta tietysti lähettää saatte hänet. No, eihän häntä tänne lähetetty kuolevaa miestä. Ja sitten hän pääsi kotiinsa kuollakseen sitten. Makaa ja riutuu siellä laihtumistaan, eikä jaksa enää mitään. Eräänä päivänä. Nyt huomaa, että tämä on Jumalan teko. Eräänä päivänä 2 hyvin tavallista vaatimatonta sisarta tuli katsomaan ystävänsä, joka siellä nyt lähtee pian tästä maailmasta. Ingemar ei jaksanut paljon niiden kanssa puhella ja eivätkä nekään nyt kovin paljon puhelleet, kun ne näki, miten riutunut mies on ja kuihtunut. Mutta ennen kuin ne lähtee pois siitä huoneesta, ne sanoi, että emmekö me kiittäisi Jeesusta. Totta kai se sopii Ingelle. Niin nämä sisaret polvistuu siinä. Ja sitten he rukoilevat sydämen lämmöllä ja rakkaudella tuon kuolevan miehen puolesta, syöpään kuolevan miehen puolesta, jonka lääkärit oli jo jättäneet. Ja sitten hyvästelevät ja lähtevät pois. Ja tiedätkö mitä tapahtui? Raamattu sanoo, sinä lähetät henkesi ja uudistat maan muodon. Jumalan henki
laskeutui ja kosketti Ingemarin ruumista siinä vuoteella. Muutaman päivän kuluttua hän alkoi syödä, juoda, nousi ylös, alkoi lihoa, alkoi kävellä ja parantui 100-prosenttisesti. Ja tänä päivänä on niin komea mies kuin tuollainen 85 kilon sarjan painija. Tässä joku vuosi sitten 3 kuukaudessa hän rakensi vävyllensä, vai tytär, kumpasi on, no tälle perheelle, rakensi omakotitalokin 3 kuukaudessa. Joo. Ja syövästä ei kukaan tiedä mitään, niin kuin ei sitä ikinä olisi maailmassa ollutkaan. Ja tämä todistus kestää. Se löytyy, te voitte ottaa yhteyttä, jos ette usko, ja todistukset löytyy Vaasan keskussairaalasta, papereista löytyy kaikki. Ja kyllä lääkärit sen tietää. Monet muutkin sen siellä tietää, se on ollut siellä lehdessä ja paikkakunnan lehdissä. Tässä on todistus, että Jeesus Kristus on lähettänyt pyhän henkensä. Ja kun hänen henkensä koskettaa ihmistä, niin hänen henkensä uudistaa maanmuodon. Ja ihminen voi parantua Jumalan voiman kautta. Voi uudesti syntyä Jumalan voimasta. Parantua Jumalan voiman kautta. Ja vielä mikä ihmeellisintä, Jumalan henki, jumaluuden kolmas persona, pyhä henki voi tulla ihmiseen asumaan niin, että ihminen täyttyy pyhällä hengellä ja tulella. Ja armolahjana vielä saa alkaa uusin kielen ylistämään Jeesusta. Sinä, joka odotat pyhän hengen kastetta, niin minä sanoisin sinulle, että ensiksi tulee voima. Siis ensiksi tulee pyhä henki. Ja sitten kun pyhä henki on tullut, pyhä henki antaa armolahjana puhua uusilla kielillä. Jotkut tulee rukousjonoon, kysyvät, mitä sä odotat? Mä haluaisin puhua kielillä. Ei se käy niin. Ensiksi täytyy täyttyä pyhällä hengellä. Ja pyhä henki tulee asumaan ihmisen sisimpään. Ja pyhä henki jakaa niin kuin itse tahtoo. Pyhä henki antaa sitten armolahjana puhua uusin kielin. Tai mitä hän sitten antaa. Mutta ensin täytyy tulla voima ihmisen sisäiseen maailmaan ja jäädä häneen asumaan. Nyt aika on rientänyt. Me nousemme nyt ylös ja kiitämme yhdessä Herraa. Ja kiitämme siitä, että tänä iltana tässä kokouksessa Jeesus Kristus uudesti synnyttää ihmisiä elävään uskoon. Ja sinä voit nyt uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Ja se ei merkitse, että ihmiset voi sinua kyllä haukkua sen jälkeen miksi lahkolaiseksi tahansa. Mutta Raamattujen mukaan sinusta tulee Jumalan lapsi, kun sinä synnyt Jumalan lapseksi. Kun minä synnyin yli 60 vuotta sitten Härmässä Ylivainion Eemelin pieneen perheeseen, niin minusta tuli Ylivainion Eemelin poika. Minä sitä itse paljoa, totkin varmaan tajun, että ei silloin syntyessä mitään, myöhemmin. Mutta minusta tuli jäsen tähän pieneen perheeseen, kun minä synnyin siihen perheeseen. Ja ainut perintö, mitä minä sain, oli tämä sukunimi. Ja sitten kun löysin tuon pellavapään, niin isän kanssa pantiin radiotasa. Taikka oli ostettu radiotasa, se sanoi, että sä saat nyt koko radion, kun sait tuon flikan. Ja siinä on minun perintöni. Mutta se riittää mulle. No niin. Ja kun sinä nyt uudesti synnyt, sinusta tulee Jumalan lapsi. Sinä synnyt Jumalan perheeseen. Sinusta tulee Jumalan lapsi. Muista nyt tämä. Se ei merkitse, että sinusta tulee joku kirkkokunnan jäsen, vaan Jumalan lapsi. Jumalan lapsi, kun sinä synnyt Jumalan perheeseen. Ja Jeesus pyyhkii sinun syntisi pois.